Arvoisa puhemies! Vahvin lupaus, mikä on annettu ja minkä tämä hallitus toteuttaa, on se, että me teemme politiikkaa, jolla luodaan parempaa tulevaisuutta suomalaisille, ja se tarkoittaa nimenomaan talouden kuntoon laittamista ja velkarallin lopettamista. Kun täällä nyt kauhistellaan näitä säästötoimia jälleen kerran, niin muistuttaisin, että todellisuudessa kaikki säästöt, mitkä koulutukseen jollain tapaa kohdistuvat, ovat isossa kuvassa äärimmäisen pieniä. Aikuiskoulutusta ei olla alas ajamassa. Mikäli säästötoimia ei isossa kuvassa tehtäisi, niin koulutukseen olisi paljon suuremmat säästöpaineet, mitkä sinne myös kohdistuisivat. Arvoisa puhemies, on lasten, nuorten, opiskelijoiden ja tulevien sukupolvien etu, että tämä hallitus suitsii velkaantumista, tasapainottaa taloutta ja palauttaa talouskuriin. Näin turvataan laadukas, maksuton opetus suomalaisille. Eikö näin, hyvät ministerit? Arvoisa puhemies, tämä keltainen kirja on täynnä hyvää ja kaunista nimenomaan opiskelijoille, kuten pitääkin. Kampuksilla ei missään nimessä laahusta nälkiintyneitä nuorukaisia ja neitokaisia ryysyissä, ei sinne päinkään. Irtokynnet kimaltavat, hieno partavesi tuoksuu, tekoripset räpsähtelevät. Ja voitteko kuvitella, monella opiskelijaköyhäläisellä on kalliimmat kuteet kuin edustaja Keskisarjalla, joka tienaa 7 000 kuussa. Ja jos Elo kantakaupungin opiskelijayksiössä ahdistaa, eikä ilmainen opiskelija lounas maita, niin tämä talousarvio kannustaa menemään opiskelijoita töihin tai jopa valmistumaan etuajassa. Arvoisa puhemies, suomalaisten rakentama ja kansalaisten verorahoilla kustannettu korkeakoulujärjestelmä kuuluu tietysti ensisijaisesti omille kansalaisille. On hienoa, että olemme menossa kohti täyskatteellisuutta EU- ja ETA-alueen ulkopuolisille opiskelijoille. Ja tällä tavalla meillä on mahdollisuus vapauttaa resursseja kotimaisten opiskelijoiden määrän kasvattamiseen. Ja vaikka taloustilanne on tiukka, niin investointien kokoluokka on historiallisen suuri. Valtion TK-rahoitus kasvaa yhteensä noin 280 miljoonalla eurolla vuonna 2024. Ja yliopistoille ja ammattikorkeakouluille osoitetaan hallituskauden aikana yhteensä 41,3 miljoonan euron lisämääräraha uusiin aloituspaikkoihin. Haluan kiittää, että tässä tilanteessa, vaikka on tiukkaa, niin panostamme perustaitoihin ja tutkimukseen ja korkeakoulutukseen.